Mä otan sut videolle. Hyvä. Nyt Ave, kato, sä jäät sen lianin taakse taas. Sun pitää edelleen siirtää niitä juttuja. Ave. Mitä? Sulla jää nyt ne slingit sinne sen lianin taakse. Kohta sä oot solmussa. Näyttää hippasen pahalta. Kyllä. Jos pitää olla tosi tarkkana katsoa. Käytä ihan mitä haluat. Hyvä. Well done.